Mä oon tuolla Kukkapenkissä niitä semmoisia päivitöitä, niin ne joo, kiva, täytyy katsoa. Kuopion siellä oli toi silloin. Niin. Niin. Se on ollut niin. Se on täällä ollut. Niin. Voi mahdotonko, se pitää olla erikoispuuta. Niin, ja se pitää olla semmoista mitä haapaa ja koivua. Joo, niitä on, nyt on silläkin rajan kotona minun luona. Niin on haapaa aika paljon siellä. Joo. Mitenköhän monta kuukautta tämmöistäkin veistää? No, kyllä kai siinä männee usein koulua ja sitten se oma koulu oli päälle. Niin. Sitten semmoinen, että se itse keksi niitä. Joo, mutta niin, tässä pitää olla ihan koneellinen puuseppä. No kyllä, mutta se on niinku käsityötä tuo. Niin. Kyllä se on. On. No eikä Suomessa ole muita. Joo. Nythän taisi tulla raidekin tuonne ulos. Meni semmosena EU vielä 17 päivänä muistaakseni. Niin Saksaan. Niin kaikkea siitä lähti sitten. Niin. Se on jäänyt, mistähän toi idea, onko hän kertonut mistä toi tuli? Ja siellä oli sitten semmoisia lastuja, niin puusta tulee puita. Niin niistä rupesi pikkuukkoja ja sanotaan ihan näin. Niin, ja kaikkia semmoisia tekee. Eikä se oli niin syvä. Niin. Ja sitten ne koit, eikä ne välittänyt, ne aina heitteli niitä ja... Teillä nyt 8 lapsen tässä äitiä. Ja toinen kaunis tuo. Semmoisia sairaala. Näitä kun saa kosketella, niin kun jollain heikko näkyy. Niin, niin kuin työllä koivunaan kokeilla tai lietekö sen. Tiedän, Lehdessä on kirjoituksia aikoinaan, eikä mitenkään ole tuommoinen työ. Kyllä sinne pitää puhujapöntössä. On. Tämä teidän tytär esimerkiksi kiasmaan, jos on siellä jossain paikassa ollut. Niin, näin laivataan ohjelmassa. Ja se tietää itse kaikki. Niin, yksikön kiasmaan. Ja se pitää niin kuin semmosena maskottina. Niin, että se on. Ei myydykään sitä. En tiedä, myykö se sitten, mutta kuitenkin se on kaunis. Siinä on paljon. Ihan näköinen. Ihan. Niin. Maisemat on mutta ihan. Eikä se tuunainen ollut, en mä muista. Tämmöisiä töttereitä. Veksi on vaihtanut vaan. Onko näillä tytöillä minkälaista taiteellista tai semmoista? No on niin taiteellista. Mitä se tekee? Ja se on hänelle sopii toi. Ei minä hermostu tule yhtään. Oi, tervetuloa. Mutta ihana kun pääsitte. Moi. Mitäs ollaan tarvittu? Pekka, moi. Moi. Paikalle tuossa Piilossa pidotaan marmorin pasilla rauniaan. Alkateksi hiljainen silmälasin kärminen vain rakko tunteesi.
ja aarteiden kopra vanha valkoinen, nähnyt on myös loiston palatsi. Mutta voimat viidakon voittaneet jo kiven on, murenee jo pinta marmoriin. Koprien kuninkaan, aika nyt luopua ruudustaan. Kopra vanha valkoinen, tanssi kauas kadoten, viidakko peittää sen. Kopra vanha valkoinen, tanssi kauas kadoten, viidakko peittää sen. Katri. Minä olen Katri. Raija on koristellut kaikki itse. Nämäkin. Ne on todella taideteoksia. Raijan koristelemia.
Nyt vielä muuta. Voitko laulaa? Mutta sinä olet yksi tällä hetkellä, joka pystyy laulamaan. Niin. Ainoa, Se ainoana joka maailmassa laulaa suoraan nuotista. suoraan Paitsi sitten nyt laulu ulkoa. laula ulkoa. Mikä muisti? Sopani. Kiitos. Joo.